Haagan liikenneympyrä Helsingissä on Suomen suurin liikenneympyrä. Se valmistui 1964. Tässä Yleisradion filmissä vastavalmistunut liikenneympyrä näkyy hyvin. Halkaisijaltaan 120-metrinen Haagan jättiläinen on myös Suomen tiettävästi ainoa kolmekaistainen liikenneympyrä. Ajorata mukaan lukien mittaa kertyy 145 metriä. Liikenneympyrästä on vuosien aikana tehty useita suunnitelmia. Ensimmäinen tehtiin jo 1915 Eliel Saarisen laatimassa Munkkiniemi-Haaga-suunnitelmassa. Kuvassa myös vuoden 1952 asemakaava. Kumpaakaan näistä suunnitelmista ei toteutettu. Keskellä ympyrää on metsäsaareke. Sinne ei ole minkäänlaista kulkutietä ja sinne ei voi liikennesääntöjä noudattamalla mennä. Liikenneympyrä on kiinnostanut myös monia muita. 1964 Yleisradio teki lyhytelokuvan aiheesta. Pentti Siimeksen esittämä roolihahmo Haaksi rikkoutui auton rikkoutumisen vuoksi liikenneympyrään, eikä päässyt ylittämään vilkkaasti liikennöityä tietä. Perimätiedon mukaan useita vuosia sitten liikenneympyrässä oli useita kodittomien ihmisten asumuksia, nyt niistä ei näy jälkeäkään. 1960-luvun loppupuolella liikenneongelmat ratkaisemaan tarkoitetusta liikenneympyrästä tulikin liikennemäärien räjähdysmäisesti kohottua uusi pullonkaula. Ympyrä ei kyennyt käsittelemään liikennevirtoja, vaan se ruuhkautui. Haagan liikenneympyrä oli monta vuotta ykkösenä Helsingin pahimman liikennepaikan tilastoissa. 1971 Helsingin Sanomat kirjoittaa. Kello 7.50 on ruuhkahuippu ja matelevia nytkähteleviä autoja, eikä kukaan liiku. Pinna kiristyy ja tila loppuu. Jos joku pääsee sisään ympyrään, hän ei enää mahdu siitä ulos. Kello käy ja bensa palaa. Ainakin se on selvää, että ympyrä on systeeminä täysi paska. Sanoo haastateltu vanhempi konstaapeli. Hänen mielestään ympyrän tilalle pitäisi saada suora risteys, liikennevalot ja tarpeeksi kaistoja. Paikalle kaavailtu Hämeenlinnan moottoritie olisi tehnyt liikenneympyrästä eritasoliittymän. Siinä moottoritie olisi kaivettu kaukaloon ympyrän alle ympyräratkaisun muuten säilyessä alkuperäisen kaltaisena. Moottoritie rakennettiin kuitenkin myöhemmin nykyiselle paikalleen kilometri itään. 1989 liikenneympyrää korjattiin. Siihen rakennettiin liikennevalot, kaistojen lukumääriä lisättiin ja kevyt liikenne ohjattiin alikulkuihin. Muutokset auttoivat, ruuhkat ja kolarien määrä pienenivät huomattavasti. Liikenneympyrän keskus on pitkälti luonnontilassa. Silloin tällöin sen reunoja on hakattu, mutta tilalle on aina kasvanut uutta puustoa. Keskellä liikenneympyrää on monipuolista maastoa ja kasvillisuutta. Paikalla ei juuri näy ihmisen toiminnan jälkiä. Joitain pieniä merkkejä kuitenkin löytyy. Itse löysin ympyrästä muutama vuosi sitten pienen hiidenkirnun, jota ei mainita missään lähteessä. Raide-Jokeri aloitti liikennöintinsä lokakuussa 2023. Sen reitti kulkee liikenneympyrän läpi. Liikenneympyrään ja sen ympäristöön on vuosien aikana suunniteltu myös muunlaista toimintaa. Suunnitelmissa näkyy myös Kannelmäen pikaraitiotien linjaus, joka menee liikenneympyrän läpi etelästä pohjoiseen. Aika näyttää, toteutuuko uudet suunnitelmat ja lisääkö Raide-Jokerin tulo ruuhkia, kuten jotkut ovat ennustaneet.